videossa me otetaan GameStrom laittakaa kommenttiin, että kumpi on parempi, minä, Nuutti vai Eemi. GameStrom. Kertokaa kommentissa, onko F7 hyvä. Ei oo, se on hyvä. Ei se ole pakko nyt sitä mainostaa. Mä vaikka aloitan. Mä teen paljon sataset kori. Haista Eemi vittu. Miten sä saat sen? Kori. Ei. Joo! Eikö niin saa mun vuorosta? Äkkiä. Kaboom! To kaboom! Puhtaasti! Eiku kaboom to kaboom land! Hän yrittää, poika. Kannattaako se yrittää? En mä yritä. Se on suuri temppu. Mulle se. Sulla vaan. Mä teen kori to kori. Oi mamma. Mä suola! Mutta en suolakaan, mä teen kori to kori landi. Lähti aika paskasti tuo kori. Mä teen kori sataset. Se on parempi. Kertokaa kommenteissa. Laittakaa kommentteja, että on parempi. Oli kyllä vähän semmoista torttikkaa. Niin se on mun vuoro tehdä temppu. Mä teen nyt kodito kodin ländiin. Ei mennyt ländiin. Laittakaa kommentteja, että Laittakaa kommentteja, että Nuutti on parempi. Osta ei. Miten sä saat tulla? Saatteko Michael Jackson, joka kurvaa ja murhaa? Ai vittu! Meni. Mä teen kaboom to kodin. Laittakaa kommentteja, että Nuutti on parempi. Mikä minä? Yes. Kumpi voittaa, kertokaa kommenteissa. Meitä, mä vai Eemi? Nuutti vai Eemi? Yes! Sulla on AC! Tässä on varmaan temppu. Mä teen... Mä teen... Sata kori to kori. Yes! Mä teen kaboom, väkki, multisataset kodi. Voi vitsi! Nyt mä teen sulla Eemi, me lähdetään kohta. Oh. Mitä sä kyylää? Teet temppuja, mutta näin kun näitä katsotaan, kun kyylät ei tuossa. Mitä sä kyylät? Tähän tulee. Ai
saa! Mitähän tube video? Joo. No mei. Sieltä on koko meidän. Häh? Sieltä on koko meidän. Siellä missä sä et. Mä teen. Ei nyt tuut sisälle. Ei vielä. Kokkaamaan. No en. Joo. Joo. Mä teen. Kapun pätki voltti sataset kodit. Sitten mun isolleni, se on vähän kommentoikaa kumpi on parempi, Nuutti vai Eemi? Voltti kodit. Ei tule. Kyllä mä otan nenästä vielä. Ellun takia mun otan nenästä. Nyt mä teen se. 3. kerta. Toden sanot. Älä. Ei sanonut. Nyt mä teen se. Ei kodito kodillaan. Kumpi on parempi teidän mielessä? Mä vai Eemi? Eli Nuutti vai Eemi? Mä teen. Väkki polttis tosi kovaa. Miten sä uskallat? No juu. Vitun Eemi, sä voit kuulla, että pakki polttis sataset kodit. No vielä. Mä teen nyt sen koditokodin länteen. Laase kans. Nyt mä teen se voltti sataset kodito. Kertokaa, että mä oon parempi, koska mä oon. Nyt pojat ja tytöt. Mä teen nyt sen koditokodin läntiin. Mä tekin. Mä tekin! Tekin! Ei sitä tehnyt läntiin. Enkö? Mä teen nyt se! Nyt! Nyt mä teen se! Voltissa on koditokodi. Hyvät naiset ja herrat, nyt mä teen sen. Juu! Olkaa hyvät, mä tein sen. Mä oon parempi. Mä oon lihaksikkaampi. Mä oon vanhempi. Mä oon pitempi. Woo! Ei mulla mitään mahdollista pois. Woo! Teepä se sun temppus, räkäpentu. Mä teen se. Nyt! Mä teen volttislaiset koditokodi.
Ei mä tehnytkään. Polttissa se polttissa kodi. Haista poika perse! Menikö? Meni. Ei mennyt. Meni. Mihin katseet? Katseet. Ei sillä varmaan se oo pitää. Tää vittu. No en kyllä yritä. Mä pudotan. No ACO, N, ACO. Eikö ACO, ACO. Kapun. Näkki. Polttissa tässä kodi. En yritä. Voittaja! No täällä on semmonen joku kodihirmu. Metsi voitti! Kumpi on temmistä parempi? Nuutti vai? Nuutti on semmonen kodihirmu. No sinä oot voltti 100 hirmu. En oo. No oot. Enhän oo. Mä tein jotain siistimpiä temppuja. Mä et tehnyt kyllä yhtään siistimpiä. Kertokaa kumpi on parempi, Nuutti vai Eemi? Kertokaa kommenteissa.